Moi. Joulupukki. No. Melkein. Kaverit osa poikkesi. Tuo. Toi mun joululahja. Tämmönen. Et seuraakaan tilanteita ja tilakkaan kanava. Remontti riittää, niin. Mut joo, tämähän on jatkovarsi. Lenkkiavaimelle tai kiintoavaimelle. Kaverilla on tämmönen samanlainen jatkovarsi, mitä itse käyttänyt. Kirun hyvä kyllä. Niin nyt se toi mullekin tämmöisen. Tämähän nyt sopii johonkin pyöräs 36 millisiin avaimiin asti. Riippuen avaimen runkopaksuudesta. Mutta aika kohtuu paksuudet täällä. Mutta eipä tossa tuo. Jotkut tekee niitä jonkun tilaajamäärä spesiaaleita sun muita. Mä en oo tykästynyt semmosia alkaa tekemään. Mut tosin tossa yksi päivä, nyt kun tuli eilen vai edespäivä, koska tuli se 7000 tilaajaa täyteen. Ja nyt kun on niinku jouluaaton aatto. Niin. Olisiko tää ehkä sitten mahdollisesti jonkinnäköinen joululahja? Tilaajalahja, spesiaalilahja. Mikä sitten onkin, mutta mä ajattelin koittaa nyt ton kikoottimen. Lähtisikö se käymään? Tää nyt on muuta kuin maalöydä kiinni ja ruveta ilmaamaan. Muuten ei pitäisi olla mitään ihmeitä, kun tuo suutin putket ilmata ja kokeilla. Mitä tää? Puhuuko tää jotain? Ottaa tosi nyt ensin tuo pumpus, vaikka tää pumppu on auki ollutkaan. Ilmataan nyt varoittaa nestet päältä siitä. Ihan niin kuin sieltä tulisi aina, lirinä kuuluu. Ja täällä on joku pikkukalle useammas. Sieltä tuli ainetta. Kanne ilma rupi vielä auki. Joo, siellä on tavaraa. Tämähän on siitä hyvää systeemiä, kun tänne siirtopumpuun tulee putki. Suodatin jalkaan ja suodatin jalat lähtee syöttöpumpulle. Syöttöpumpulle tulee paluu, mutta täällä suodatin jalan yläpäästä lähtee sitten myöskin tankkiin paluu. Että se periaatteessa ilmaa itse repyy aika hyvin. Polttoaine loppuun se ehkä voi joutua tuo suutinputkista korkeintaan ilmaa. Jotkut tankit kuuluu lirinnäitä. Aineet menee sinne. No niin. Niin joku sähköjohdot on vielä hiukan. Ne pitää tutkia, mutta ne nyt ei käynnistys haittaa. Niin. Tässä nyt ten sitten niinku tuo. Perkele. Ollaan niin lähellä totuuden hetkeen. Ai jännittääkö mua? No ei tietenkään. Kaasujousi ovet on jotain.
Ainakin täytyy puuttua meni jostain. Ehjä muuta. Muuta se voisi olla ehjä, mutta se on vain irronnuttava. Yhtäkkiä tuon tarttailuun. Vaikea keksiä mitään. Katsotaan sitä vähän seuraavana. Öljyn pinnan kehitystä. Mä laitoin tänne hiukan ylimääräistä. Nyt mä pistän putken. Kivassa paikassa. Tässä on tää suorakin jalka ja näet muut hiut tässä edessä. Avaimen kassi on hiukan hankala päästä. Periaatteessa sen pitäisi olla. Lähteekö? Eikö lähde? Joo. Periaatteessa.
Taisko vielä koittaa sen verran sahata sitä startille tuo öljyvalo sammuu. Sehän sammuu heti. Se käy perkele. Todi, siitä on taas hyvä jatkaa eteenpäin. Hyvä jatkaa eteenpäin, kun se pöräilee. Kertelee. Hyvät joulut kaikille ja seuraakaa tilanteita. Mä jatkan varmaan huomennakin tätä taas. Ehkä jotain sitten tulee vielä. Huomennakin. Tsempit kaikille ja tuplapeukut ja niin poispäin. Ja pienet taputukset. No, morjens.